Jos se tyyppi ei osaa erottaa asuman lähiötä roskalaatikosta, niin se voi erehtyä muussakin. Liikunta tekee sulle hyvää. Ota selvää tuosta käärmesoljesta. No sitten kun taas perkeleen puuro on syöty. Missä keisari on? Ai, Tarjan isä. Sitä ei olekaan näky vähän aikaa. Arskaus. Tietää. Kuka arska? Maamme kaikista arskoista. Persearska. Se asuu nykyään Suomelle nauhoitut.